Se on Höyry tässä, morjes ja tervetuloa Höyrytetty podcast eli Höyrycast ykköskauden viimeisen jakson pari. Tämän jakson tarkoituksena on vähän nitoa yhteen tätä ensimmäistä vuotta, että mitä on väsäilty ja mitä on opittu. Sekä käydään läpi myös, että missä aikajanalla noin suurin piirtein mennään, ja toki pieniä tiisereitä on sitten tulossa. Ja koska tässä jaksossa ei ole vieraita, niin mä pidän tämän asian lyhyenä ja ytimekkäänä ilman turhia jaaritteluita. Kuten varmaan moni on jo kuullutkin ja jos on jaksanut kuunnella noita mun ensimmäisiä jaksoja, niin idea koko podcastiin lähti siitä, että vuosien varrella baariyrittäjänä ja lentokentällä työskennelleenä meikäläinen on päässyt tutustumaan ja ystävystyä moneen erilaisen henkilöhahmon kanssa. Sekä toki kokemaan myös itse paljon uusia ja ihmeellisiä asioita, mitkä olisi varmasti jäänyt kokematta, jos en olisi hypännyt vaan tuntemattomaan, kun aina mahdollisuutta tarjottiin. Joskus 2014 vuoden tietämillä ajattelin, että mä alan kirjoittaa blogia Suomen sairaasta alkoholilainsäädännöstä ja ravintolayrittämisen vaikeudesta. Ja mä olinkin jo hieman sitä suunnitellut ja jopa katsonut, minkälaisia alustoja olisi tarjolla. Se idea jäi kuitenkin hautumaan, kun mä menin takaisin lentoasemalle töihin vuonna 2015. Sitten lentokentällä työskennellessä ja siellä kuvaillessa itselle muistoja mä mietin, että pitäisikö tuottaa jonkinlaista kontenttia someen, kun muutama video sai linkkarissa 10 000 katselukertoja. Tästä asiasta mä silloin erään entisen kollegan kanssa juttelinkin jo tuolloin, että tarvitsisi tehdä jotain. Se kuitenkin jäi ja sitten tuli toi covid-pandemia, kun siihen sitten loppui ne meikäläisen duunit Helsinki-Vantaan lentoasemalla hetkeksi. Syksyllä 2024 mun ystävä Jussi Lehtonen kysyi meikäläiseltä, että haluaisinko tehdä hänen kanssaan pilottijakson hänen uuteen podcastiin nimeltä Lentopäiväkirjat. Ja koska mä oon huono sanoa ei, niin mä päädyin sitten Jussin silloiselle työpaikalle Turkuun tekee elämäni ensimmäistä podcastia ja keskustelee mun työstä lentoasemalla. Eli kiitos vaan Jussille, että istuisit tämän podcast-idean meikäläiseen. Vaikkakaan Jussi ei nyt hetkeen ole tätä kyseistä podia enää tehnyt, niin mä suosittelen kuuntelemaan sitä tuotosta, jos ilmailuaiheiset jutut edes yhtään resonoi. Jaksoissa on vieraana meikäläisen lisäksi maaliikennekouluttajia, mekaanikkoja, lennonjohtajaa, entisiä hävittäjälentäjiä ja toki myös eri lentoyhtiöiden lentäjiä. Höyrytetty podcastin vieraana on ollut tähän mennessä urheilijaa, eri alojen yrittäjiä, musiikin puolella innostuneita ihmisiä ja jopa entinen esihenkilökin on vierailun jaksossa. Mä aloitin tämän podcastin teon sillä, että mä kerroin hieman itsestäni, työurasta sekä yrittäjyydestä alkaen noin vuoden 2025 tietämiltä. Ja noissa omissa monologijaksoissa, missä ei vieraita ole, niin ollaan nyt vuodessa 2015. Tämän ykköskauden vieraatkin on aika pitkälti myös siltä ajalta, ja monien kanssa puhutaan jaksoissa varsinkin Bar Edgarin alkuajoista. On ollut mukava muistella asioita ja niitä tullaan myös jatkossa tekemään, koska jokaisella meillä on kuitenkin se tarina kerrottavana ja meikäläisen päällimmäisen ajatuksena tämän podin takana on se, että jokainen pääsee sen oman tarinansa kertomaan. Tulevia vieraita on sovittu ja itsellä on ainakin vahva tunne, että tästä kakkoskaudesta, mikä alkaa kohta, niin on tulossa hyvinkin timanttinen ja mielenkiintoinen. Ja tarinoita löytyy yrittäjyydestä ja monesta muustakin aiheesta. Pienenä tiiserinä voin tähän paljastaa, että luvassa on ainakin osalle television katsojista tuttuja henkilöitä, entisiä ammattiurheilijoita ja tietysti sitten niitä yrittäjiä. Eli nyt olisi sitten oikea hetki painaa tämä kanava seurantaa sillä omalla kuuntelualustalla niin, että missä sattuu hei tarinoja ja hyviä jutuja. No, tähän nyt sitten on tultu ja podcast-hommia puuhasteltu vajaan 15 jakson verran ja voin sanoa, että on ollut mukavaa. Rahaa, aikaa ja juotuja vissytölkkejä on kulunut jaksoja tehdessä, mutta on tullut myös opittua paljon uutta ja mielenkiintoista. Videoiden editointia, äänien ekuttamista ja somen tekemistä on ainakin tullut harjoiteltua sen verran, että voisi jopa harkita ihan opiskelua sillä alalla. Monet on kysynyt, että paljonko tähän tekemiseen on mennyt rahaa, niin rehellisesti mä oon vastannut, että mitä tää laitteisto on maksanut, mitä mä oon hommannut. Tallennin, 3 mikrofonia, johdot, mikkiständit ja muut tarvikkeet noin 800 €. Plus sit toki Eelille kaljaa, kun Eeli on ekuttanut mun ensimmäiset vierasjaksot.
Ja toki Eeli yritti opettaa mua ekuttamisen saloihin, mutta rehellisesti tarvii sanoa, että 95% niistä asioista meni silloin yli hilseen. Mutta sitten kun mä rupesin itse vääntelemään nappeja ja kokeilemaan kaikkea, niin alkoi vähän ymmärtää, mistä se Eeli silloin puhui. Tämän podcast-laitteiston mä esittelen jossain kohtaa YouTubessa erillisellä videolla, joten mikäli se kiinnostelee, niin sieltä semmoinen sitten varmasti löytyy, kun saadaan se vaan tehtyä. Työtunneille ja ajetuille kilometreille on siis turha laskea hintaa, koska sittenhän tämä summa olisi tähtitieteellinen, mitä tähän on mennyt. Ja koska harrastuksella on tapana maksaa, niin tämä on tätä. Mutta tässä kohtaa mä voisinkin kiittää mun yhteistyökumppaneita, jotka on jo näin homman alkuvaiheessakin ollut tukena. Taksi Sundqvist Oy sekä Loimaan autofiksaus. Iso kiitos. Kaupallista yhteistyötä mä teen myös semmoisen yrityksen kanssa kuin Valko. Valkon nettikaupasta, jossa ostat vastamelukuulokkeet, niin käytä ihmeessä koodia höyrytetty. Tai tsiikaile linkki höyrytetty podcast Fase tai Insta-sivuilta. Ostamalla tuolla koodilla tai sen linkin kautta, niin saat itse pienen alennuksen ja tuet samalla meikäläisen podiin. Eli kiitoksia siitä. Myös Podimoon on meikäläisellä tarjolla alennuskoodi, mikäli sellaiselle ilmenee tarvetta, kysy ihmeessä lisää. Jos teitä kuulijoilta löytyy kiinnostusta äänimainokseen tai muuhun kaupalliseen yhteistyöhön, niin ota rohkeasti yhteyttä höyrytettypodcast@gmail.com tai minkä tahansa muun somekanavan kautta. Mä oon avoin kaikelle yhteistyölle. Kun mä oon puhunut ihmisille tästä höyrytetty podcastin teosta, niin moni on kysynyt, että onko mulla myös kamera. Mutta siihen mä en ole ainakaan toistaiseksi vielä lähtenyt, koska menee ehkä pikkasen paljon liikaa oman mukavuusalueen ulkopuolelle. Mutta poissuljettua sekä ei tietenkään ole missään tapauksessa. Jos kansa niin vaatii, niin kansahan saa ehkä mahdollisesti, who knows. On ollut mukava saada kommentteja, rakentavaa palautetta ja ihan vaan keskustella face to face ihmisten kanssa tästä kontentin teosta. Ja on ollut myös mukava huomata, että vieraaksikin on moni suostunut niiltä, keneltä mä oon kysynyt. Hienoa heittäytymistä kaikilta vierailta, kiitos siitä. Harvan vieraan mukavuusalueella tämä homma kuitenkaan on, että lyödäänpäs mikrofonin nenä eteen ja aletaan poriseen juttuja omasta elämästä. Internetissä on paljon turhaa siloteltua maailmankuvaa, niin oikeat tarinat ihmisistä ja heidän elämästä varmasti kiinnostaa myös niitä, jotka ymmärtää, että IG-kuvat, TikTok-jutut ei ole sitä oikeat elämää. Moni kuitenkin varmaan muistaa TV:stä Hannu Karpon ja hänen ohjelmansa Tosikertomuksia havumetsien maasta. Vuosikymmenien varrella ei tosiasioita siloteltu ja päättömistäkin asioista keskusteltiin turhaa hienostelematta. Ihan ei höyrytetty podcast mene Karpon tasolle, mutta useissa vieraiden ja omissa tarinoissa sellaisia piirteitä on, niin ne on hyvä jakaa ihmisille. Kuten jo alussa mainitsin, niin nyt ollaan sitten aikajanalla vuodessa 2015 ja kausi numero 2 on hyvä aloitella lyhyellä pohjustuksella. Kaudella on luvassa baarin pitämistä Espanjassa, työhaastattelu Dubaissa ja sitten vaan ihan mitä muuta meikäläiseen elämään on siinä elämänvaiheessa kuulunut. Kauden ensimmäinen vieras on muuten suoraan Espanjan aurinkorannikolta ja jakso on nauhoitettu jo lokakuussa 2025, mutta työstämään sitä on alettu vasta tammikuun 2026 alussa. Tätä jaksoa tehdessä, mitä sä nyt kuuntelet, niin tällä hetkellä nauhoitettuna on 3 kappaletta jaksoja, mutta paatuneena perfektionistina mä haluan hioa ja hieroa niitä ennen julkaisemista, eli pääsette kyllä kuuntelemaan niitä sitten kun ne on valmiita, mutta voin luvata, että on todella mielenkiintoista tarinaa ja aika erilaisia ihmisiä vieraana. Mutta mitä mulle itselle jäi mieleen tästä ensimmäisestä vuodesta jaksoista? No paljonkin, kun mä aloitin, niin mä ostin vaan mikrofonin kotiin ja laitoin sen tietokoneeseen ja aloin kokeilemaan erilaisia ohjelmia, millä leikataan, ekutetaan ja miten eri somekanaviin saa julkaistua kontenttia. Ihan ensimmäisiä jaksoja en tietenkään mainostanut, koska ne kuulosti omaan korvaan aika hirveältä, ja kyllähän ne rehellisyyden nimissä sitä onkin, mutta jostain pitää lähteä liikkeelle. Pikkuhiljaa kyselemällä ja tutkimalla sain vision, millaisia laitteita voisi hommata. Mä halusin nämä laitteet ostaa siksi, että mä pääsen tekemään jaksoja vieraiden omassa tutussa ympäristössään, eikä aseteta sitten siitä mitään rajoitteita. Höyrymatkaa siis vieraiden luo, eikä toisinpäin. Höyrytetty podcastin ensimmäinen vieras Niko Oksanen oli oikeastaan se suunnannäyttäjä, mihin suuntaan mä silloin päätin sitten, että mihin tätä podia viedään. Nikon kanssa tulisi parrailtua jakson tekemisen jälkeenkin jonkin verran. Olihan hänellä kokemusta podcastin teosta ja useampi vuosia takana 10 jaksoja. Kiitos Niko. Kiitos myös Ansio Jussille, jonka kanssa on tullut parrailtua monen eri aiheen tiimoilta sekä myös mainosäänestä äänimainoksia. Ja tietysti Dieselbändille tunnusmusiikista.
Jokainen vieras ansaitsee kiitoksen, ja jos mulla hattu olisi, niin nostaisin sitä nyt. Tietysti kaikista isoin kiitos kuuluu teille, hyvät kuuntelijat, jotka olette jaksaneet kuunnella jaksoja. Täytyy sanoa, että on jopa osittain yllättynyt kuuntelumääristä. Ne kannustaa jatkaa, ja tietysti se palaute, mitä jaksoista on tullut tämän matkan aikana, niin on puskenut meikäläistä eteenpäin. Rakentavassa palautteessa on se hyöty, että mä pyrin jatkuvaan parantamiseen, eli mikä tahansa palaute tai juttu on tärkeä. Totta kai saa myös antaa ideoita ja esittää kysymyksiä, niin mä pyrin vastaamaan niihin joko upotettuna johonkin jaksoon tai sitten vaihtoehtoisesti, jos joku lataa oikein kunnon kysymyspatteriston, niin tehdään siitä sitten oma jakso erikseen. Vieraita ja aiheita saa mulle tietysti ehdottaa. Pyrin pitää ainakin tämän kakkoskauden vielä sellaisena, jossa vieraat on mulle tuttuja tai mä oon heidän kanssaan ollut jossain vuorovaikutuksessa jossain kohtaa elämääni. Keskustelua mä oon käynyt ihan toisenlaista podcastista jo, jonka aihe olisi sitten hyvinkin erilainen, mutta tällä hetkellä aika ei riitä sellaiseen vielä. Tehdään tätä nyt ensin. Mutta tulevaisuudesta ei tiedä ja kuuntelumäärät ja seuraajat sen tietysti vaikuttaa, että mitä jatkossa tehdään. Mutta hei, kuten jo aikaisemmin sanoin, niin nyt sitten Asper heti painat sitä seuraan nappia kaikilla mahdollisilla kuuntelualustoilla niin, että missattuu hei tarinoja ja hyviä jutuja. Jokainen tykkäys on tärkeä. Ja jos et seuraa mua vielä somekanavilla, niin nyt on sitten hyvä hetki tehdä se myös. Höyrytetty podcast löytyy TikTokista, Fasesta ja IGstä. Enempää siis jaarittelematta palataan mahdollisimman nopeasti seuraavan jakson muodossa asiaan. Kiitoksia.